Ja aloitetaan ensimmäisellä puheella. Meillä on ensimmäisenä puhujana Teivo Teivainen, maailmanpolitiikan professori. Teivo Teivainen on maailmanpolitiikan professori ja tutkimusjohtaja Helsingin yliopiston tutkijakollegiumissa. Hän on aiemmin toiminut yleisen valtio-opin laitoksen johtajana ja globaalin hallinnan tutkimuksen huippuyksikön tutkimusjohtajana. Vuonna 1990 Teivainen oli mukana valtaamassa Helsingin yliopiston hallintorakennusta ja demokratisoimassa yliopistoa. Sen jälkeen hän osallistui yliopistodemokratiasta käytyyn keskusteluun ja kampanjoihin eri tavoin. Toivotaan Teijo tervetulleeksi kaikki. Joo, kiitos. Tosi ihanaa olla täällä ja muistella sitä, että taistelu kannattaa joskus. Mä voin muistella pidemmältä ajalta, niin kuin silloin kun me vallattiin Helsingin yliopiston hallintorakennus kauan aikaa sitten ja saatiin demokraattinen välivaihe Helsingin yliopistoon. Semmoinen vaihe, jota nyt ollaan yliopiston johdon toimesta kovasti ajamassa alas. Taistelun kannattamista voi miettiä myös aika äskettäisistä asioista, niin kuin vaikka siitä, että 15 minuuttia sitten Alexander Stubb ilmoitti, että hallintarekisteri asiaa ei enää ajeta. Se on tältä osin haudattu. Ja tämä hallintarekisterin kaatuminen osoittaa, että kritiikillä on mahdollisuuksia, etenkin silloin, kun se kritisoitava asia perustuu valheisiin ja valheiden toistamiseen. Ja harva asia on ollut yhtä räikeä valhe Suomen poliittisessa historiassa kuin se, millä tavoin nykyhallituksen keskeiset johtajat lupasivat, että koulutuksesta ei leikata. Ja toivottavasti tästä hallintarekisterin kaatumisesta me saadaan lisävoimia sille, että tähänkin valheeseen perustuva yliopistojen yksityistäminen, uudistaminen, alasajaminen saatais ainakin osittain tukahdutettua. Nyt kun puhutaan niin paljon siitä, että miten hallituksen väki valehtelee, niin mä olen miettinyt, että kyllä, olisiko siellä joku semmoinen myös tosi väite. Ja etenkin mä koitin miettiä, että joku semmoinen tosi väite, jota oppositio syyttää valheeksi. Ja mä oon päättynyt siihen, että se tosi väite on, että näissä leikkauksissa on kyse uudistamisesta. Vaikka oppositio usein sanoo, että eikä ole kyse uudistamisesta, niin meidän kannattaa ottaa tosissaan, että kyse ei ole mistään välttämättömyyksiin sopeutumisesta ja leikkauksista leikkauspakon edessä, vaan kyse on tietoisesta uudistusstrategiasta, jolla hallitus pyrkii ajamaan kaupallistamista, tiedevihamielisyyttä ja yliopiston autonomian romuttamista yliopistojen sisälle. Ja kun me mietitään, että miten tämä uudistusohjelma, jolla on kaksi kärkeä, on nämä leikkaukset ja on yliopistodemokratian tukahduttaminen ja sitä myötä yliopiston uudelleen järjestäminen, niin mitä me kritisoidaan täällä, kuinka paljon sen liikkeen, joka puolustaa yliopistoa, kritiikin kärkenä on hallitus, kuinka paljon sen kärkenä on yliopistojen johto. Niin eilen päättyneissä yliopistojen johdon, yliopistotyönantaja ja työntekijöiden YT-neuvotteluissa, ainakin itselleni, en siis osallistunut niihin, mutta mitä on sieltä kuullut, vahvistui se vaikutelma, että vaikka yliopiston johto usein aika hienostikin on julkisesti vastustanut leikkauksia, niin samalla siellä nähdään nämä leikkaukset mahdollisuutena uudistaa yliopistoa semmoisella tavalla, mikä demokraattisessa yliopistossa ei olisi mahdollista. Tästä esimerkkinä on se, että tietojen mukaan eilisissä neuvotteluissa, kun työntekijät sanoivat, että eikö tätä leikkausten suuruutta yliopiston sisällä voisi miettiä sen jälkeen, kun tiedetään, kuinka suuria ne hallituksen leikkaukset todellisuudessa on,
niin yliopiston johto ajoi läpi sen, että leikkaukset kohdennetaan täysimääräisinä ja jo heti ensi vuodesta alkaen. Ja tästä esittäisin yliopiston johdolle vetoomuksen, että älkää toimiko sellaisella tavalla, joka saa meidät, jotka halutaan puolustaa autonomista ja demokraattista yliopistoa, ajattelemaan, että te olette itse asiassa myös näkemässä nämä leikkaukset uudistusohjelmana ja mahdollisuutena. Ja eilinen vahvisti hiukan tätä vaikutelmaa. Tästä tulee meille liikkeelle toki iso dilemma, että missä määrin saadaan ammattiyhdistysliikkeen ja autonomisemman liikehdinnän yhteistyötä parannettua tilanteessa, jossa AY-liitot on aika varovaisia lähtemään mukaan sellaiseen toimintaan, jossa katsottaisiin, että lähestytään työrauhan rikkomista kritisoimalla työnantajaa ja toisaalta sen, että poliittinen lakko, poliittiset mielenilmaukset on Suomessa sallittuja. Ja tämä asettaa ison haasteen sille, mitä tänäänkin toivottavasti mietitään eri paikoissa, että toisaalta liitoissa voitaisiin ajatella niin, että työtaistelu ei ole pelkästään liittojen yksinoikeus, vaan työtaistelua tehdään myös täällä, mutta toisaalta miten täällä voidaan ajatella, että se työtaistelun tuloksellisuuden kannalta olisi hyvä toimia tavoilla, jossa liittoja saadaan myös tähän mukaan. Et siinä määrin, kun me pystytään rakentamaan tämmöistä yhteisrintamaa tänään edes pikkusen, niin me ollaan saavutettu taas jotain. Kiitos tästä. Kiitos Teivo.